Kiitos. Mun nimi on Hanna Myllylä ja tulen tosiaan Joensuusta Pohjois-Karjalasta ja olen vielä 2 päivää väistöhankkeen projektipäällikkö. Eli väistöhanke on väkivaltatyön käytännön toimintatapojen kehittäminen Itä-Suomessa hanke, kastenrahoitteinen, toimii Pohjois-Karjalassa ja Etelä-Savossa. Ja siinä hankkeessa on 2 vuoden ajan etsitty vastauksia juuri niihin kysymyksiin kunnallisella väkivaltakentällä, mistä edeltävä puhuja tuossa puhuu, että ne haasteet on olemassa, niin me ollaan pyritty löytämään niitä ratkaisuja siihen, että millä tavalla oma vastuu kuntakentässä pystytään väkivaltatyössä kantamaan. Mutta tänään ei puhuta siitä, vaan puhutaan asiakasyhteistyöstä turvakodilla ja sosiaalipalveluissa. Meillä tehdään kaikissa turvakodeissa yhteistyötä yli kuntarajojen. Ei ole enää semmoisia yhdessä pienessä kunnassa toimivia paikkoja, onneksi. Mutta erityisesti kaupunkien ylläpitämissä turvakodeissa lakimuutos laajensi aika merkittävästi sitä asiakaspohjaa, mihin oltiin perinteisesti totuttu. Joensuussa oltiin totuttu siihen, että meidän asiakas on äiti ja pari pientä lasta. Mutta nyt meille on esimerkiksi tullut yksin tulevia aikuisia, miesasiakkaita ja erityisryhmiin kuuluvia aikuisia. Ja ne mahdolliset, mitä aikaisemmin puhuttiin sopimuskunnista, jotka pystyivät antamaan niitä maksusitoumuksia niihin turvakotipalveluihin, niin niitä saattoi olla aika vaikea saada, että he myönsivät niitä maksusitoumuksia ainoastaan lapsiperheille, mutta nyt on tosiaan tullut uusia asiakasryhmiä ja tämä vaatii vielä hiukan semmoista totuttelua kunnissa ehkä tämä asia, että sieltä ei voida enää määrittää sitä, että ketkä meidän asiakkaita on. Ja se turvakodin ja sosiaalipalveluiden yhteistyön rakentuminen on ylipäätään yli kuntarajojen menevänä on aika alkutaipaleella, että käytännössä tässä on muutaman kuukauden kokemus monissa paikoissa, että Joensuussa esimerkiksi ennen turvakotilakia tarjottiin palveluita varmaan 95% joensuulaisille. Että se, että nyt mennään selkeästi yli kuntarajojen, niin se on uusi tilanne. Ja tämä sama tilanne on monessa kaupungin ylläpitämässä turvakodissa muutoinkin. Ja ne työnjaolliset vastuut kaipaa vielä tällä hetkellä hyvinkin paljon selkiyttämistä. Ja aika isolta osin ne on vielä täysin määrittymättä, että kenen vastuulla on mikäkin tehtävä. Mutta pikkuhiljaa siinä päästään eteenpäin siinäkin tilanteessa ja viedään sitä viestiä kentälle koko ajan, että millä tavalla tämän asian on tarkoitus toimia ja saadaan sitä kautta yhteisiä pelisääntöjä. Ja se mikä voi olla yllättävää erityisesti Etelä-Suomessa, mutta tuolla mitä pohjoisemmaksi mennään, niin sitä vähemmän yllättävää se on, että turvakoti on monelle viranomaiselle ja monelle toimijalle täysin vieras konsepti. Ei ole oikein mitään tietoa siitä, että mikä ihmeen turvakoti. On joku ymmärrys siitä, että okei, no turvakodille tulee ne naiset, jotka joutuu pahoinpidellyksi. Mutta siinä se. Ei välttämättä muuta tietoa vielä tällä hetkellä ole. Ja ne valtakunnalliset linjaukset, mitä liittyy siihen sosiaalihuoltolain 11 pykälään, mistä tänään aikaisemmin jo kuultiinkin hiukan, niin eihän niitä ole olemassa. Ei meillä ole olemassa mitään yhtenäistä palvelun sisältöä tai yhtenäistä laatua sille palvelulle, että me tiedettäisiin, että jos asiakas asuu vaikkapa Pohjois-Karjalassa Nurmeksessa tai sitten hän asuu Rovaniemellä, että hänellä olisi joku yhteinen laatu tai linja siihen, minkälaista palvelua hänellä on mahdollisuus odottaa. Se lakipykälä on mun mielestä hirveän kaunis. Kunnan on tarjottava palveluita perhe- ja lähisuhdeväkivallasta aiheutuviin tuen tarpeisiin. Valitettavasti se lakipykälä ei määritä millään tavalla sitä palvelun sisältöä, eikä yhtenäisiä käytäntöjä tosiaankaan ole syntynyt. Ja monessa kunnassa tehdään toisistaan tietämättä ja toisistaan erillisinä kehittämistyötä myös lähisuhdeväkivallan kentällä, mutta semmoista yhteistä linjaa ei ole päässyt meille nyt vielä syntymään. Ja sama, mikä siinä kehittämistyössä on
ehkä yhteisenä tekijänä monessa kohdassa, että siinä nimenomaan keskitytään siihen, että sosiaali- ja terveydenhuollon viranomaiset tunnistaa perhe- ja lähisuhdeväkivaltaa. No mutta mitä sitten, kun me ollaan tunnistettu? Tarvitsisiko tehdä jotakin? Eli niissä kehittämisissä ei välttämättä kiinnitetä huomiota siihen, että se tunnistaminen on vasta se ihan alkusoitto. Se on esimerkiksi sen lääkärin diagnoosi siitä, että sulla on angina ja sä tarvit hoitoa siihen sairauteen. Mutta sitä hoitomuotoa ei välttämättä vielä perhe- ja lähisuhdeväkivallassa kunnallisella puolella ole olemassa. Ja myöskin en tiedä, ollaanko täällä Etelä-Suomessa hyvin paljon vauraampia kuin tuolla pohjoisemmassa osassa maata, mutta kyllä ne kuntien taloudelliset resurssit, ne on tällä hetkellä ihan hirvittävän tiukilla. Ja niitä välttämättä tämmöiseen yhteen yksittäiseen määrittelemättömään lakipykälään, niitä taloudellisia resursseja ei ole ollenkaan. En mä ainakaan kuullut yhdestäkään kunnasta, joka on talousarviota tehdessä tänä vuonna laittanut sinne, että sosiaalihuoltolain 11 pykälän toteutuminen ja nimenomaan tämä kohta. Mutta hyvä niin, jos jossakin on niitä vauraampia kuntia, että näin on päässyt käymään. Ja myöskin osaaminen niiden sosiaalipalveluiden sisällä vaihtelee todella paljon. Meillä on tosi taitavaa porukkaa kentällä, ihan valtavan hyvää työtä tekeviä ihmisiä. Mutta monet on erikoistuneet johonkin tiettyyn osa-alueeseen, lastensuojeluun, vammaispalveluun, aikuissosiaalityöhön. Hyvin harva on erikoistunut perhe- ja lähisuhdeväkivallan vastaiseen työhön. Ja kaikissa kunnissa ei ole yhtään sellaista työntekijää, joka näin olisi tehnyt. Mutta tähänkin on olemassa paljon osaamista ja monissa kunnissa on tilanne se, että niitä osaajia alkaa siellä kentällä olemaan. Että esimerkiksi THL on tehnyt viime vuosien aikana tosi arvokasta työtä sen eteen, että sitä osaamista on ruvennut sinne kentällekin valumaan pikkuhiljaa. No myöskin se, mikä varmaan näkyy niin kolmannen sektorin turvakodeissa kuin kaupunkienkin omistamissa turvakodeissa, että turvakoti ei tosiaankaan voi edellyttää kunnilta sitä palvelua, minkä hän arvioi tarpeelliseksi tälle asiakkaalle. Että turvakodilla on tiedossa se, että tästä palvelusta tämä asiakas turvakotijakson jälkeen hyötyisi, mutta ei ole olemassa mitään sellaista tapaa, millä me voitaisiin lähteä sanelemaan sinne kunnan työntekijälle, että no voitko nyt järjestää tämän palvelun tälle asiakkaalle, kun tämä asiakas hyötyisi nimenomaan tästä. Ja toisaalta viranomaisilla on joskus, mun mielestä se on suorastaan hellyttäväkin lapsen usko välillä siihen, että kun asiakas tulee turvakodille, niin turvakoti hoitaa muuten aivan kaiken. Et kunnan ei oikeastaan tarvitse hoitaa enää yhtään mitään siitä asiakkaan tilanteesta. Et esimerkkinä on asuminen. Ja tämä on varmaan yksi sellainen aika isokin kysymys, että toisaalta kuntaviranomainen ajattelee, että no okei, turvakoti hoitaa kaiken, mutta eihän turvakodilla ole mitään asuntoja, mutta ei niitä ole myöskään sillä kunnan sosiaalipalvelulla. Että se on aika oleellinen kysymys siinä, että saadaan asiakkaan kokonaisvaltainen tilanne ratkaistua, että saadaan se turvakotijakson jälkeinen asuminen esimerkiksi hoidettua. No, yksilön psykososiaalinen tuki, se aloitetaan aina siellä turvakodilla. Mutta jatkosuunnitelma täytyisi tehdä yhteistyössä sen kunnan toimijan kanssa sen turvakotijakson aikana. Ja siinä tiiviissä yhteistyössä sosiaalipalvelut, mielenterveyspalvelut, kasvatus- ja perheneuvola, päihdepalvelut ja kolmas sektori. Nämä on esimerkkejä siitä palvelukentästä, mitä esimerkiksi meillä Pohjois-Karjalassa on. Mutta jälleen, kun turvakoti ei voi määrittää niitä palveluita, mitä asiakas tarvitsee jatkossa, niin se maksusitoumusten saaminen esimerkiksi kolmannen sektorin palveluihin voi olla aika pitkässä juoksussa, erityisesti hiukan haasteellisempien asiakkaiden kohdalla. Eli lapsiperheiden kohdalla varmaan onnistuu oikeinkin hyvin, mutta sitten kun meillä on se pitkäaikaistyötön, hiukan päihteisiin taipuvainen, luottotiedoton henkilö siellä turvakodilla, niin ei ne maksusitoumukset niin herkässä siellä kunnissa silloin ole. Ja palveluntarjonta eroaa paikkakunnittain hyvinkin paljon, että isommissa kaupungeissa se tilanne on ihan erilainen, kun sitten mennään näihin pienempiin kuntiin, niin
Niin, siellä on olemassa kuin se yksi sosiaalityöntekijä ja yksi sosiaaliohjaaja, jotka on kaikkien alojen asiantuntijoita, jotka hoitaa ihan kaikki niistä asioista. Ja he ovat erinomaisen hyviä siinä työssänsä, mutta kuitenkin se resurssi ei välttämättä ja se palvelu ole juuri siihen kyseiseen ongelmaan, eli perhe- ja lähisuhdeväkivaltaan paras mahdollinen. Et se tiivis yhteistyö sosiaalipalveluiden ja turvakodin välillä on tosi tärkeä jo heti siinä alkuvaiheessa. Ja että saadaan mahdollisimman joustava siitä asiakaspolusta ja saadaan semmoinen joustava siirtyminen niiden palveluiden välillä. Et esimerkiksi meillä Joensuussa kytketään tyyliin seuraavana päivänä asiakkaan saapumisesta ne palvelut siihen asiakkaan tilanteeseen mukaan, ketä asiakkaan arvioidaan tarvitsevan. Mutta se voi olla monta kertaa haasteellista, ja erityisen haasteellista se on nykyään, kun kaikki asiakkaat ei ole sieltä omalta kunnalta ja sitä omasta tutusta kaupungista, vaan joudutaan tekemään aika paljonkin töitä sitten niin ympäröiviin kuntiin ja ympäröiville alueille, joissa taas on erilaiset toimintakäytännöt kuin mihin siellä turvakodilla ollaan ehkä totuttu. Mä luulen, että tämä oli nyt tässä. Ja jos en varmaan äsken muistanut mainita, niin tosiaan on pari päivää vielä tässä työssä, mutta maanantaista eteenpäin lähden luotsaamaan sitten Joensuun turvakotia eteenpäin, niin katsotaan kuinka siellä käy.